No, buona päivää. Tällä molappi. Ne, missä jatkaa min saamia unboxing raidua. Ja ne, mikä rahpahtaa oftua. Tällä kun juoka, millä kurppujuvun arvioilulat. Joka millä kurppujuvun arvioilulas saamia lautakin. No, tehdään lotna unboxing osia. No, täällä musta leältä otna tinka. Ne kun aina pettälee bordiuvun taas kurppiuvun arvioilas saamia lautakin. Täällä takkar plastabinna, stora rona plastabinna, no kun minun aina tein tollus kovoin. Ko antropologilla kovin saamia siitteitä. Takkar lautakatin laavet se lehketin laavuin. No täällä arvioilas saamia lautakin, kurppujuvun. Takaka lehkä akta skoottar täppätään multa. Alla vuoda skoottar on lehkeämä. No minkä katsotaan tässä vähän kähtän. Täällä on valle vuoda plastaava lehkeämä. Täällä valle nanotinkane. Kerrotaan vallolua. Täällä saon ja tappakasko. Täällä on täällä kohti oosien tästä. Täällä on 3 oosien takalla lehkeämä. Stora arvioilas saamia louttua. Täällä saon ja liimiuvun ja korjuuvun taas kaskua. Mä jahkan täällä sirkkelikoosastun. Toplai huotakar arvioilas lautakit. Kurppiuvun arvioilas saamia paattin taas. Valla vuorit koitti. Mä kuin vain mehkä mäkkäkin sivait, että mä saahtan suikkuis nää. Kun täällä oota, kun nää kehtän, nää pajel kehtän tällä nää tinkka. Mun silloin on leetä tämän lautakapirra. Täällä kun porja kuntoon tällä louttuil rahtasani kostike. Valla ootavaskallaan näin lehkemme. Ja puori kurppiuvun au kähtsää tälle oftapaattin kurppiuvun teille Suomessa loktinta skoottire ja tehdään tänne lautaka tohku skoottermaahto huollaan ja sapi huollaan niin että ollaan just kun saksa piekka pohtahi kun manata louttaa piekka miltä. Joo, no mitä taas kähtsää tällä tää hommika. No, teemme kaikenaan iskahtaita. Täällä on ehkä raljapaatti mulle puorit tseukiunnen paattin. Ja jos taavat sellainen nuo, että jos ihan aljapaattikaan käy, että ralviullas paatti, joka on oltamalla paatti. Niin. Ja täällä lahmaalla paatti, täällä 10 paatti. Täällä on oltohutkus. Täällä on vähän harviullas, täällä on tollus, täällä paatti, kun tehdään antropologia kirjinoin ja kovoin. Täällä on oltohutkus, täällä on vähän aikaa mi vatna. Tänne arkipun kurpputinkkait, mutta oli vähän tiurasempun ja teillä harviullas paatti. Tämä on meidän sauteta. No kun aina me täällä arviullas soloma. Takkar tavalla saamit soloma, kun kurpputinkkait. Tämä heittää arviullas plastapaattiin tänne niin kuin tahti. Tätä suolma lotkani huitaa ja nää takkar tinkka, että kun kuroppa talavaita ja kaltohkitus näytyy, että muissa kun huolikin skotteri mun jänjullakin vuoja sillä kuropan plastipaattiin ja huitaa ja lotkani tätä suolmat. Ja. Te miettii teimme tänne paattit tänne taas koit lutkin paattit. No täällä ilkuu tänne lautaka kehkei hiirhiä vain miäppää huoltelee.
No. Täältä leijalta mili kuruppiuvun tohkuu tän vuollai. Tänne lautaka sisään. Ja mili mielenkiintoista, kun minä täällä vaatsi mitään lautaka irti. Tätä tänne lautakisle alihiivinen jo puolta. Mut täällä ei näitä holta-aika siivinen. Täällä ei näitä arvylös saamia louttua iivinen. Rona, seunsrona. Tää itse kun leimassa vähän, että holta-aikaista litsu sohpon heiven tänne skottera iivnainen. Ja nu kun aina bet. Tää oli tätä paadde meskänä muin. Tätä holta-aikaisessa 10 paaddia. Meidän täällä oli se jokin takkare bänkkasottia. Bänkkalle vähän vain rahtasan. Täällä on nuo, tää ei ole mikään holta-aikaisella skotterit. Tää ei ole nikti tahkun tää skotteri. Ohtsinut oli 2G ohtsia. Lei tälle boodi tää skotteri. Polaris Star Trek. Ja tähän legnen nuo, että täällä hui päkkän tähtä retrotinkkat. No, että tässä sihkarikko yhteen 3 miljoonaa arvoa eBayssä. Tämä oli mielenkiintoista tainna näin. Teillä tuossa tälle lautakasissa kuruppujuvun. Tässä näin arvioilla se aonassa mannalla bidsuntaskoottori. Vain joko kun täällä saksaa pohtaa, vuostais muohtan. Joka skotterisiivuille, joka skotterin muillekin huojasit. Tällä on huutaa ja jätnätä skotter etnämikittä, just on niin piaman knala. No, että tähtä skotterille, että kohti portiuvun kohti arvioilatsa näin saamia velloinhalla. Tässä takkar 4,5 millimeter velloinhalla portiuvun tuossa. Mutta mokkan kamera siitä vähän alkaa, mutta pruimellakin tuossa muistutustappe. Kun jollet portan kuruppuun skoottera lautakin, te vainen betale arvylös saamia raitalesni. Mannalla skoottermahtelu pitsuna. Ja tässä pitsuna on keskinen tilkin, että ien jo enemmänkin. Alkki te vuolekin huodsääty se rohtsi tänne lautakin, että tsahksti skottera ja vuodsäätä, kun skotteri siivoo pohtaa. No tieltä leijalta tahta lotnati. Skotteri pirreillä on ollut muistelee musta tähille ikta rahkoon skotteri, tällä barskotteri ja aina me saadaan tätä skotteri pirreillä tahtu aima. Tähiltä kohdalla aika skotteri mä pilhuva, kun vatsaa maante millä. Täällä kun tuolla mankalo millä vuodsun. Mankalo hiakia, nuplo hiakia vuodsun. Ja ein aima. No, teillä ei ole tietty. Aina leimai.